siis oikeastaan koko perusidea lähti niin kuin siitä, että rakennetaan Rovaniemen ydinkeskustaan pop-up-teatteri. Ja hienona haasteena koettiin tietysti se, että tehdään se nyt yhteen kaikista rumimmista paikoista, mitä Rovaniemen keskustassa löytyy. Että tämmöinen betoninen ympäristö, jossa aika harvat ihmiset jopa niin kuin parkkeeraa autoa, niin tehdään siitä jotenkin tämmöinen elävä ja toimiva keidas keskelle Rovaniemen kaupunkia. Ja siitä lähdettiin ideoimaan. Kierrätysmateriaali tuli aika nopeasti kuvioihin mukaan, että olisi hauska tehdä jostakin tämmöisistä niin kuin olemassa olevista elementeistä. Ja löydettiin muutama hyvä esimerkki trukkilavoista, mitä niistä niin kuin pystyy tekemään ja rakentelemaan. Ajateltiin, että hei, toi voisi olla se meidänkin juttu. Ja sitten mukaan tuli kaikki tämmöiset sähkökelarullat ynnä muut, joista sitten yhdessä ammattidesignereiden kanssa ruvettiin vääntämään sitä kokonaisuutta.